No joo, pieni kevennys oli paikallaan. Tässä on ollut pitkä ilta. Mä palaan taas tämmöisiin vähän kulttuuriasioihin myös. Valtuustoaloite 14.11.2016. Forssan linja-autoaseman ja muiden vapaana olevien kaupungin omistamien tilojen hyötykäytöstä Suomen itsenäisyyden juhlavuodeksi 2017 ja mahdollisesti siitä eteenpäinkin. Forssan kaupungin sivistys- ja tulevaisuuslautakunnan olisi mahdollista hyödyntää kulttuuriyhteisölle ja yksittäisille taideryhmille ja taiteille esimerkiksi linja-autoaseman kellarin tiloja yhdistystoimintaan tai taideyksikköön, joita voitaisiin vuokrata edelleen eri taiteilijoille ja harjoittajille, jotka kaipaavat edullisia työtiloja. Myös matkahuollon lopetettua toimintaansa on katutason kerroksissa hyödyntämätöntä tilaa. Juuri valmistuneiden suurten remonttien jäljiltä käyttöasetta tulisi nostaa uusien toimijoiden avulla. Keskeisellä paikalla sijaitsevassa kiinteistössä on paljon pieniä kellaritiloja, joista saisi pienellä vaivalla mahdollisten tulevien vuokralaista omatoimisuuttaakin hyödyntäen sopivia atele- ja pientoimistotiloja. Eri yhdistykset ovat usein kyselleet yhteistä ja monet kulttuuritoimijat saman katon alle kokoavaa työpistekokonaisuutta. Nyt kyseisen liikerakennuksen tiloihin olisi helpolla hoidettavissa neuvontapiste ja työtiloja yhdistyksille pientä vuokran vastaan tietysti kaupungin taloudellisen tilanteen huomioiden. Nyt kulttuuriavustusten ja kulttuurineuvonnan toiminnassa on edelleen toimintatyhjiötä olemassa. Työväenyhdistyksen omistaman työväentalon kiinteistö on tällä hetkellä vuokrattu lähes joka tilan suhteen koko vuorokautisesti ja siksi siellä ei ole enää tarjolla tyhjää vuokratilaa esim. Musiikkiharrastajille ja tiloja on jouduttu kyselemään jo muualtakin. Kaupungin tulisi ottaa selvää, mitä kiinteistöjä voitaisiin hyödyntää tulevaisuudessa olevien kiinteistöjen osalta eri kulttuuritoimijoille. Myös Paavolan nuorisotilojen ja Vikspiritin tilojen mahdollista lisäkäyttöä voidaan taas jatkossa selvittää. Tulevaisuudessa mahdollisen moniteemikeskuksen megalomaaninen idea ei välttämättä olisi sopiva tämänkaltaisten harrastetoimintojen tiloiksi. Itse koen pienemmät yksiköt joustavimmiksi järjestää pienkulttuuritoimijoille selkeät ja jo olemassa olevat tilat. Kaupungin omistuksessa on kuitenkin tyhjää tilaa monissa eri kiinteistöissä ja niistä olisi hyvä saada julkisempaa tietoa. Yhteistyössä Forssan elinkeino- ja kulttuurialan työntekijöiden kanssa asiasta voitaisiin tehdä siis kiinteistökartassa pitää pieni seminaari kaupungintalolla yhteistyössä alan toimijoiden kanssa vuoden vaihteen ja tai alkukevään aikana 2017. Vuosi 2017 on Suomen itsenäisyyden 100-vuotisjuhlavuosi. Joten tällä saataisiin toimijat aktiivisiksi ja myös linja-autoaseman reostaudut ja kohennettu yleisilme saisi ansaitsemaansa kohtelua. Yleisilmeettään se on kuitenkin ulkopaikkakuntalaisille ensimmäinen maaperän monelle Forssassa pysähtyvälle. Ja julkisuuskuvaltaan heijastelee paikkakunnan imagoa. Lisäksi kesäisin torin yhteydessä olevat tapahtumat, lauantaiset torisoitot toripaviljongilla, holjat markkinat sekä yhtiön Vaahreenpuiston Unplugged konsertti voisivat saada mainos- ja teemapisteen linja-autoasemalta. Uudeksi toiseksi epäviralliseksi pysäkiksi on muodostunut autokeitaan bussivuorien pysähtymispaikka, mutta se ei saisi vaikuttaa keskustan sijaitsevan virallisen päälinja-autoaseman ja matkahuollon toimintaan. Kaikki arvostusalueen 2. ja 10. risteyksen yrittäjiä kohtaan, mutta myös keskustalueen elinvoimaista tulee edelleen voimistaa ja miettiä, kuinka kehittää Forssan torin seutoja, elinkeino- ja kulttuurielämää. Tämä vaihtoehto on tarpeen ja siksi kulttuuritoiminnan lisääminen olisi hyvä virike asiaan. Vuodelle 2017 etenkin. Niin, ja se lintsikello voisi myös laittaa näyttämään niin sanottua virallista aikaa. Janne Vuorenmaa, SDP-kunnanvaltuutettu ja sivistystulevaisuuslautakunnan varajäsen. Kiitos. Hyvää kiitoksia. Kesää. Ja aloite lähetetään kaupunginhallitukselle valmisteltavaksi. Ja muita aloitteita ei ole puheenjohtajalle toimitettu. Voidaan todeta, että valtuuston pöytäkirja tarkastetaan 17.11.2016 ja pidetään yleisesti nähtävänä 18.11.2016. Valtuuston kokous on päättynyt.